Voisi mä koen antaa tuliaisia. Elikkä nyt mä oon täällä Alviinalla. Ja Alviina antoi mun tästä tuliaiset Tukholmasta. Eiks vaan? Joo. Tässä on tämmöstä hienoa suklaata. Sitten tämmönen Red Bull. Oi. Täällä sataa niin kamalasti, että me nyt kuollaan. Me pitää pitää tästä sanotusti kiinni. Kaikilla meidän voimalla! Nyt me ollaan täällä. Missä me ollaan? Me ollaan normaalissa täällä on. No, oh my god, siis tää on mahtavaa. Onko tää joku shampoo? Joo. Tai joku hair treatment? Joo, nää on ihan mahtavaa. Mä haluaisin ainakin tämän. Entä sä haluat? Mä haluaisin kissan tai ton. Eikö mä haluaisin tän mysteringin, hei. Joo. Se on niin hot. No niin, kirjoitan kaikki nimet, mikä se on. Mira, Rumi, Zoe tai Kitte. mä tiedän sen nimi on, ei sama. Mystery, Baby Jaja, Nyt tuli brain. Ginu, Joo, Ginu. Romance, Abby. Noniin. Tää on ihan sun näköinen. Vähän kauemmas tosta. Noniin, siinä. Elikkä nyt me ollaan menossa mihin? M8. Kyllä. Ja nyt me mennään. Tästä me kävellään näitä pelottavia teitä. Nyt täällä voisi tulla joku tyyppi ja ryöstää meidät. Semmonen hyvän näköinen vielä. Sonjalla kiire juomaan kahvia. Damn girl. On mun lempikauppa. Joo, ja tässä näkyy tää Aavinan lempikauppa, eli Texpörssi. Sinne mennään joka päivä, eiks vaan? Tää Aavinan outfitti on itse asiassa sieltä tullut näin tänne. Tää on niin hieno. Kaikki löytyy. Ite en ehkä tuolla Texpörssissä ite niinku shoppaile, vaan ite ehkä shoppailen enemmän. Ei nyt sellaista, vaan tässä saat meidät kuule känseleitä ihan aikana. Ite shoppailen siis tuolta K-supermarketista. Kaikki mun tavarat ja vaatteet. Joo. Prisma trip. Paitsi mun lemppari trip on kyllä Little Trip. Mun lemppari trip on kyllä Louis Vuitton. Oh my god, ja nythän nää valot itsestään menee vihreäksi. On siiri. Ai onkin. Nää menee nyt vihreäksi nää valot.